Joo, terve vaan kaikille, Epikki täällä ja otetaan unbox video Contour Roam 2 kamerasta, minkä tilasin tuossa Italian matkalla. Elikkä 2,500 € Contour Roam 2. 111 € gigantista sain. Minun mielestä on aika hyvä tarjous. Ja tähän HD, käytännössä Full HD-takin, mutta HD-videoita kannattaa kuvata, koska FPS on paremmat sillä. Ja sitten sit vaan avataan koko hoito tuosta noin jotenkin. Vähän mä oon tästä YouTubesta kahtellut videoita, mutta en nyt tiedä ehkä kaikkea vielä tästä. Ja katsotaan mitä tätä löytyy. Mitä vittu? No nööpöpörsiäs. Onpas taas suunniteltu. Hieno paketti. Tämmönen niinku oikeesti laadukas paketti. Hemmetin hienon näköinen. Siinä näkyy 170 asteen linssi. Eikä ihan hauska kokemus varmaan. Sitten tässä on jotain tämmöstä. Tuommoista. Jonkin näköistä ohjetta, mutta eikä ainakin vittu 5 ohjeista, ollaan suomalaisia. Tää ohjeita lueskella. Ja sitten tosiaan, pakettihan on aika, siis oikeesti tää on helvetin laadukas paketti, tässä ei ole mitään vikaa. Tässä on joku tämmönen, en tiedä oikein mikä tää on. Tai onks tää magneetti, mikä pitää tän kiinni? Ujui! Kyllä. Mutta tässä on niin magneetti, mikä pitää kiinni. Sitten tässä tulee mukana 4 gigan microSDHC-kortti. Mikähän nyt on ihan lelu. Sen takia mä eilen, kun mä tulin Italiasta, mä kävin ostamassa täältä verkkokauppa.comin myymälästä Tampereelta, niin ostin 32 gigabitin. Kyllä nyt mahtuu videot. Ja sitten on näitä tämmöisiä kiinnikkeitä, mitkä liimataan kiinni esimerkiksi kameraan. Kamera? Mitä? Siis kypärään. Ja sitten on toinen lisää tarraa. Ja sitten on toisenlainen kiinnike. Niin, tässä on tämmönen. Tää on tämmönen pyörivä kiinnike, niin mä ainakin ymmärrän, ja sitten voi lukita täältä jotenkin hyvin jännästi. Tuosta, tossa on se lukitus. Sitten se on lukittuneena tuo, noin. Sitten ja sitten tulee latausjohto, missä on USB-pää, ja sitten on toi jonkinnäköinen kameran oma pää. Ihan näppärä. Ja sitten tässä on muuten tarra. Contouri valkoinen tarra, kyllä. Ja sitten löytyy turvakiinnike, minkä saa kiinni johonkin, niin tää toinen pää tulee kameraan ja toisen pää voi vaikka teipata kautta kiinnittää jotenkin, niin ei kamera putoa sitten. Pysyy ainakin hyvin kiinni. Ja sitten tulee Contourin säilytyspussi kameralle, tosi näppärä. Ja hieno, muutenkin laadukas. Ja sit se sulkeutuu tästä näin. Itsin näppärä. Ja sit sen jälkeen itse kamera, missä on linssin suojus. Ja siinä. Se on 70 asteen linssi, mitä ei tietenkään näy videolla. Lukeekohan se. Ei vittu, se on tuolla on pienellä, mutta juu. Ei siinä mitään. Sitten täällä on kiinnikkeet. Esimerkiksi sä saat tähän pieneen kiinnikkeeseen sen kiinni näin päin. Sitten saa normaaliin kameran kiinnikkeeseen kiinni kameran, joten tää on hyvä, mitä GoProssa ei esim. Oo. Sitten saa toiselle puolelle. Ja sitten tässä on tämmönen muovia. Tästä sitten kuvaushan on erittäin yksinkertaista. Eli tuossa on tommonen pieni lukitus, mikä sitten auttaa sitä, että kato, tuossa kuvaa. No nyt se oli se, ettei siellä ole sillä muistikorttia, mutta ei voi mitään. Sitten se lopettaa kuvauksen tuohon. Sitten tuon kun pitää lukittuna, että siellä on punainen, niin se tekee sitä, mitä itse haluaa, tai on tekemättä mitään. Ja sitten täällä on samanlainen tämmönen tuommoinen lukitus, niin avaa takakansi ja tänne vaan kaikki osat paikoilleen. Ja
kameraa testaamaan. Ja tässä seuraavaksi näette sitten pätkää, mitä täällä on kuvattu. Ja katsotaan nyt, miten me keksitään kuvata. Ei kai tässä. Onko tässä paketissa muuta? Ei täällä. Tässä on vaan tämmönen. Ja tässä on tää linssin suojus. Elikkä paketissahan tulee mukana 4 gigan muistikortti, säilytyspussi, turvanauha, latausjohto, kiinnikkeitä, 2 kappaletta totta puhua. Ja sitten itse kamera ja tarra. Ja sitten voi käydä ostamassa 32 gigaa. Mä veikkaan, että tää on liian iso kortti, että ei tätä saa täyteen 3 tunnissa. Mutta sen näkee sitten käytössä, että saako tämän täyteen. Mutta ei tää ainakaan lopu kesken ja 10-luokka kannattaa olla. Ei tuu ongelmaa. Sitten tuota seuraavaan pätkään. Eli tosiaan tässä tulee niitä videoita. Thank you.